lähdetäänkö yhdessä kohti pääsiäistä? Lähdetään vaan. Palmusunnuntaista alkaakin hiljainen viikko. Askelin pikkuisin pääsiäistä kohti, kuljen näin ystäväni vierelläin. Matkaa teen hiljalleen pääsiäistä kohti, kuljen näin ystäväni vierelläin. Pysähdyn ja katson kohti kuningasta, Hoosiannaa pelastaa. Pysähdyn ja katson kohti kuningasta, Hoosiannaa pelastaa. Palmusunnuntaina minulle tapahtuikin jännittäviä asioita. Ihan vieraat miehet tulivat hakemaan minut tallista ja pyysivät, että Jeesus-niminen mies saisi ratsastaa minulla. Se olikin hienoa. Me kuljimme kohti pääsiäisjuhlia ja tien varteen kerääntyi paljon ihmisiä. He heiluttivat palmun oksia ja laittoivat niitä ja vaatteita myös maahan. Siinä oli todella mukava kopsotella eteenpäin. Ihmiset myös huusivat, Hoosianna, Daavidin poika. Niin yleensä huudettiin kuninkaalle. Koko kaupunki tuntui iloitsevan tämän Jeesus-nimisen miehen tulosta. Siksi hän sai tällaisen kuninkaallisen vastaanoton. Siellä oli myös punaisia kukkia. Minkähän takia tämmöisiä punaisia ruusuja siellä oli? No, punainen ruusu voi kertoa vaikka Jumalan rakkaudesta meitä kaikkia kohtaan. Askelin iloisin pääsiäisen juhlaan, saavun näin ystäväni vierelläin. Ylistän ja kiitän taivaan kuningasta, halleluja pelastan. Ylistän ja kiitän taivaan kuningasta, halleluja pelastan. Tästä onkin hyvä jatkaa pääsiäisen odotusta. Moi moi!